No vittu kun ei saa mistään kiinni. No ei saakaan. Antakaa, Se oli ottakaa. äsken niin vitun hilkulla. Mä oisin vaan työntänyt sen. Tää vittu, no saako se kanttori tehdä auki? Ei siinä ole kuin luukku sivus. Noniin, yritetäänkö uudestaan? Kerralla vaan. Kerralla vaan. Kerralla se meni. Kerran se hilpasi. No vittu mua näpittää auki ja kaikki. Taaka. Robin, tuonne mun työhanskat sieltä hattuhyllyltä. Onko sulla? Oh. Yksi molemmille se riittää jo. Siinä yksi muuttomiehistä. Ala Huttunen. Hei, osa. Tonne ne yrittää sitä saada. Hei, toppa. Tässä on kummallekin Sulla on yksi. kamerat. No meillä on kummallakin muotohanskat. Tai muotohanskat. Saatte terävän reunaa puolelle hanskat. Niin. Vittu, nyt heitetään ton saatana pihalle. Vittu pidä kautta sun kiukkuu. No vittu läppä sen mua. Nyt tehdään! Nyt tehdään! Nyt tehdään! Ai saatana. Miten mä äsken saatiin sen niin Ai mulla on varpat! mullakin. Oliko mulla rautasaappa? Mitä sä siellä kuvailet? Mä oon vaan sillä kannalla, että vittu nostaa itse tohto satana pöydälle. Kyllä se nyt reunalle menee pikkupesuun. Ei! Kaadetaan se siihen, siitä me voidaan yhtyä. Joo. Toi pois. No kunhan saadaan siihen. No kaadetaan se. Kaatakaa. Kaatakaa. Kaadetaan se siihen. Työnnä. Tai nosta. Se on melkein. Nyt työnnä. Nostakaa niin saatte No ne. Katso. Ja nyt me tästä näin vaan kikutetaan. Olisitte Ei tää lähde yhtään minnekään. Olisitte nostanut pystyyn siihen samaan nyt. Niin. Mutta. Miten me sen tehdään? Mitä sen Marta kävi siellä? No niin, kunhan toi pöytä ei ole minnekään. Hei, No missä se meidän... tässä on toiset hanskat, niin molemmilla on hanskat. No pääsee kumpikaan jo alhaalla. Piuha jalan ympäri. Jeesuksen vittu. Ei kun Marita pesukon. Elikkä, mites me nyt suuntaan? No, mulla se on paha iperässä. Mitäs käy huonosti? Voi käydä huonosti, mutta ei. Nostakaa pystyyn se. Nostaa pystyyn se. Joo. Mutta no niin. No vittu, en mä ne yksin pysty nostamaan. Älkää tänne päin liikaa. Vetäkää taaksepäin. Vedä vähän sinne. Vedä sinne niin. No mistä vittu maksaa vielä? Just. Noniin, nyt se lähtee tästä aikanaan. Joo, nyt se lähtee. Nyt se lähtee. Nyt lähtee, kun pojat työntäis vaan. Työnnä. No niin. Pois Nyt alta. lähtee.
Siellä on Marita pyykit vielä. Pikkuhousut näkyy. Joo, niin tuu hauskat. Joo. Ei tuo tänne. Ole hiljaa väliluulla. Turpa kiinni. En oo. Mä oon täällä toisella puolella. Mä voin huutaa paljon mä haluun. Olisi vähän työtä. Joo. Telkkari seuraavaksi. Täällä on siinä naapurihemmoto. Niin. Ei näistä ota selvää hulluka. Miten äijä ottaa kameran kuvia koko No ajan? tässä on 6 minuutin video kohta. Tää on huomenna YouTubessa. Yeah. I loving it. Kerran vai- I loving it. Kerran vai kolli. Mut ei vittu, nyt mä lähden sisään, täällä on kylmä. Okei. Näkyillä.